Morjesta vaan Follow a Farmer -fanit. Rikkatorjunnat on jo tehty. Tänään Hanna tulee vähän kattoon, miten ne on tehonnut. Käydään tuo rapsipello kattoon vähän Clearfield-rapsia ja suunnitellaan tätä kasvisuojelun loppusesonkia. Tervetuloa mukaan! No niin, nyt on kylvöt paketissa ja orastuminen on lähtenyt oikein hienosti täällä käyntiin. Jees, on ollut hyvä alkukausi minusta, että sopivasti sateita, ei kuorettumisongelmia. Nämä on mun viimeisiä kylvöjä, vanilleohraa. Pari päivää sitten lopetin tältä lohkolta jo rikkakierroksen. Sulha oli perusrikka-aineena Tuuler Heavy, jota sä sitten sekoittelet toisten tuotteiden kanssa tankkiseoksissa. Juuri näin, että Tuuler Heavy siinä on se florasulaami jo toisena tehoaineena, on sillä laajatehoinen ja se on tosi helppo sekoittaa, niin mä käytän siinä esimerkiksi kinvaraa, käytin seoskumppanina. Se menee sitten jo sitä jääntirapsiikin vastaan, jos on Clearfieldia ollut viljelykierrossa sillä lohkolla aikaisemmin, ohrakevalvat. Tai sitten jos mulla on ollut fluroksipyyriä käytössä, jos on ollut vesiheinää, mulla on sitä resistenssinä parilla lohkolla. Et oikeastaan se Tuuler Heavy perusjuttu ja sitten siihen seoskumppani sen mukaan, mikä se viljelyhistoria ja rikkakasvitilanne siellä on ollut. Mennäänkö muuten seuraavaksi katsomaan, miltä sun rapsit näyttää? Käydään katsomaan. Nämä sun rapsithan näyttää ihan mahtavilta tässä. Joo, siis kylvö onnistui ja sateita siihen. Siitä se lähtee, kun vain on kostetta ja lämpöä. Joo, ja tässä oli nyt tämmönen Clearfield-laike ja sulla on viljelykierrossa näitä Clearfield-rypsejä ja rapseja ollut aikaisemminkin. Minkäs takia? No joo, mä oon molempia vähän nyt ehkä siirtynyt enemmän näihin, että tässäkin lohkolla on rikkapankkia ja hiukan ehkä on hukkakauran riski, muutama juolavehnä tupsu näkyy. Sitten esimerkiksi tässä on pillike, galera ei antaisi tähän mitään tehoa, niin, ja sitten kuitenkin se rikkapitoisuus siellä rypsi-rapsitilissä niin merkkaa tosi paljon. Et helppo menetelmä, tykkään tästä. Kyllä, eli pysyy sitten kasvustot puhtaina näistä ongelmarikkakasveista. Kyllä juu, ja sitten kuitenkin sen jälkeen varmaan joku vilja seuraavaksi ja yleensä vielä etän sängelle nämä maat, niin helpompi sitten taas jatkaa eteenpäin myöskin, kun saa vähän paremmin putsattua rikat pois myös öljykasvista. Clearfield-tuotantomenetelmässä on jalostettu rypsille ja rapsille sellaisia kykyjä, että ne pystyy sietämään tällaisia aika vahvoja rikkakasviaineita. Eli meidän Suomen-markkinassa uusin tämmöinen Clearfield-tuotantomenetelmään sopiva aine on Glentica ja sisältää 2 eri tehoainetta eli Quinmerakkia ja sitten sitä vahvaa imatsamoksia. Ja sillä päästään eroon sekä näistä leveälehtisistä tärkeimmistä rikkakasveista, että saadaan tehoa myös niihin heinämäisiin rikkoihin, että ne eivät pääse kasvamaan sen rypsin tai rapsikasvuston yläpuolelle ja häiritsemään sitten puintia ja tietysti vaikuttamaan siihen sadon laatuun. Tähän on nyt seuraavaksi varmaan jotain rikkatorjuntaa tulossa. Jep, että en ole kertaakaan tätä vielä ruiskuttanut, ei tarvinnut ajaa kirppoi siis. Se on mun seuraava ruiskutus, ajaa tänne Cleravo ja Dash. Ja sit mulla on teiltä sitä Glenticaa uutta. Mä pystyn ajamaan sillä semmoisen 2 hehtaarin koeruudun, että pystytään testaamaan sitten vähän Glentican tehoa. Kyllä, että nähdään sitten, miten se toimii noihin heinämäisiin lisäksi sitten. Ajoin tuossa ihan pienen 3/3 tankillisen solatrelliä, eli puhdasta fosforia. Tämä on aika liuotinmainen hiveen, ja kun siirryn viljojen gramma-aineesta rapsipeltoon, niin tuommoinen välipytty on mun tapa varmistaa se ruiskun puhtaus. Et tietysti huuhtelen ruiskun, mutta sitten kun ajaa tuommoisen välipytyn, mikä ei sitten taas sille rapsille tee mitään, niin se varmistaa, että ruisku on sitten varmasti puhdas. Ajan rahtiakin 200-300 hehtaaria vuodessa, niin tarvii olla erityisen tarkka niissä hommissa näistä.
Belor Agro Limus Pro NS 38-8 jäi viimevuotisia säkkejä, käytetään pois. Soveltuu ainoastaan pintalannoitukseen. Erittäin sulavainen. Ihan yökaste riittää. Erinomainen tuote. Nämä lisälannoitustyöt jää tällä kasvukaudella aika paljon vähempää kuin syysviljat kuoli. Että ajan nyt nämä ylivuotiset limukset kevätvehnälle, jonka jätin tarkoituksella pienemmälle kylvölannoitukselle, ja on tätä vähän syysvehnääkin joukossa. Ensi viikolla sitten juhannusviikolla varmaan ajan ton ammoniumsulfaatin rapsille. Sillä valmistetaan se öljykasvin rikin saanti. Ohralla ja kauralla en juurikaan käytä mitään snapsilannoituksia ja lisälannoituksia. Kanan kuivalanta on sellaista, että se liukenee sieltä sitten vähän sateitten mukaan myöhemmin käyttöön. Ja en koe tarpeelliseksi, että tarvitsisi mitään kemiallista lisälannoitusta niillä käyttää. Et aika suoraviivaisesti koitan näissä mennä. Siinä oli tämän jakson kasvin suojelulliset antimet. Sesonki on nyt vielä kiivaimmilla. Esimerkiksi tämä lohko piti jättää yhdelle ruiskutuskerralle. Se sai jo hiukan korren säädettä, mutta tämä on Perttu kauraa 2 solmuasteella. Aion vielä ajaa tälle Medaxmaxia ja varmistan, sillä kasvu on nyt niin rehevää. Nähdään hei ensi jaksossa sitten, miten nämä kasvinsuojelutoimenpiteet on onnistunut. Moro!